mitäs meillä on täällä? Näyttäis vähän siltä, että siellä on jotain herkkulihoa. Mistäs mikään kekko on? On sitä lippoa. Nyt on sitä lippoa. Tee yhtä kallaa. Meillä on suunnitelma. Tämä on Daegu local food거든요. 제가 시장 가서 사와가지고 비프랑 빌리랑 사람이랑 패트릭 다 같이 드시면 좋을 것 같아서. 야, 진짜 배고프실 때. 역시. 비프가 족발 먹는 거 못 봐가지고. 네. 아, 그래요? 어, 근데 잘 드실 것 같아가지고. 어. 감사합니다. 아, 감사합니다. 빅푸. 빅푸. 어? 빅푸. 빅푸. 나중에 같이 족발 먹는 거 방송에 따로 나왔으면 좋겠다. 무조건 나온다. 방송쟁이 괴물 무조건 나온다. 아, 예상대로. 예. 네. 네. 그럼 그루사 바이카 달라 데구스 토이 족발. täällä on paljon kuuluisia asioita. Täällä on näitä soossejakin vielä. Niin. Se, ja mä voin kontrolloida sitä kanssa, jos mä siinä olen stationilla, niin se voi olla. Mut kaksi päivää vetti ihan. Ken ei kokkausajan, mä oon paikalla, niin mut mä oon tiskaamassa sen. Isompi kattila esimerkiksi keittoa tai jotain. Mm. Siihen mahtuu. Aho, jos sä en muunnunta. Omuna, omuna. 끝난 법이 없어요. 빌프는 한번 들어가면 다 들어가야 되거든요. 네. 세온이 저 엉겨놔. 세온이 그새 불은 가오라. 그래서 세온이 또 다시 메리크 사마 다할리. 여우 그한 다 맛있어. 일단 on 100,000 kertaa parempaa kuin meidän. Tää on joo, tekee pahaa kyllä varmaan. Niin. Mä jätin ne mun. Tuli. Tuli kiukalle. Kippis. Kippistä, kippistä, jeppistä, jee. Ah, 저게 행복이죠? 그럼요. 저게 행복이에요. 석가 ei tuolta ulos saa kukaan noh.